Rồi, cô con nít nòi nè. Xin Selena. Xin Selena, yeah. Guarda qui. Just. Non è che. Täällä samat leksut tehdään, kato oli tulee niin välillä esti. Tää oli tulee niin esti välillä. Miten on kultaiset kutreni? Väkä on hyvän näköistä. Hyvän näköistä. No, voi. Sä naerat peät sisämiden. Ja naerat peät, että toi miten nyt se poika. Kuuletko sä olet täpselt niinku siellä... Täpseltä kuin minkin kitara vielä puuttuu. Tiedät USA siellä monessa filmissä, kun se on rantaleijonat. Joo, rantaleijonat. Joo, joo, joo. Just, just, vaat siis oleks täis mäng olema. Tee, kuule etendust. Kuule, tee etendust meile. Võta puus ära ja näita. Vaata kohe. Kui nurga tagant võtta. Ta ei saa nüüd. Ai, vaata. Täpselt silmi. Ta ei saa nii lõdvad käed ka veel. Vastas Soome selate. Et teillä tässä on kaikki niin kaalumista. Minun mies on arsti. Eiks niin? Sinä oot tanssi. Olet ole. Mikä sä olet hyvän näköinen pimmi? Hyvän näköinen pimmi, joo. Oletteko te raskana vai? Joo, kyllä. Mutta mä en tiedä kuka on isää. Pappale se on vikkaava kaikki! Oi joo! Tiedät kuule, täpselt kestä on! Täpselt, mis kestä on nyt on täpselt kellegi moodi? Rolling Stones! Jaa, jaa. Rolling Stones, täpselt! Mick Jagger! Jaa, jaa, see ei taa justi. No nii, äiti. No nii, nüüd reid. Tildagi ja veel! Rappa riided on! Rappa riided on kutsundel. Peab tukka panema eest paremini.